Joo. Oli onneksi pitkosta. Alako on ainakin ollut hienoa reitissä. Pulssi vaan nousetaan koko ajan, mutta toi vaan ylämäki. Ei pysy yhtään tuo nyt jo 146 pulssi. Hieno, kun mennään korkealla. Mukaan, kun nousis 3 kilometriin tämä. Tämä olisi uskomaton patka ajaa toisipäin. Toisinpäin lasketellaan alasta tänne, niin olisipa kyllä mahtavaa. Sopivasti kiviä ja kaikkia epätasaisuuksia. On se varma. No mahtava. Jalat alkaa olla jo ihan tuusan nuuskana. Oho. Iskari kyllä toimii hienosti, mutta muuten on kyllä jäykkä perä. Oho. Mikään nautinto.